kauhean pitkään käy. Ei, tätä vähän kuumissa. Ja Aakko tulee pois, niin voit mennä, jos saat sen käymään. Ei kannata. Muistaa radissa näin. Tai et tiedä. Ei nää välttämättä uistu. Niin, Suomessa näin. Thank you.
sain tänä. Tuosta lähteekin yksi pari. Mittari näyttää 3-4 tuossa katolla ja se on todellinen, mutta tietysti suora aurinkopaiste kyllä on. Mutta tää on montussa täällä, saa kuuma. Täydellinen keli siis sinänsä. Mutta nyt on nähty tuo uudistettu kahvio ja oli upea. Drifting-ratakin näkyy siinä ja kyllähän täällä nyt muutoksia tulee ihan mukavasti sitten. Varmaan odotettiin enemmän osanottajia. Ainakin kuulosti sieltä, että ihmeteltiin, että missä. Onko tää sitten liian kuuma jo? Varmaan. Liian lähellä kaikkia juhliakin. Katos, kun ihmisillä rupeaa olemaan kaiken maailman juhlia. Tuossa on hieno toi furgo. On, se täytyy ottaa. Liikenteen jakajana mukavasti siellä. Tuommoinen pikkuinen.